Mitä sirkukselle kuuluu nykypäivänä Suomessa? Keväästä syksyyn Suomea kiertää 2 perinteistä sirkusta. Sirkus Finlandia ja Sirkus Tähti. Suomessa toimii vakituisesti lisäksi parisenkymmentä nykysirkusryhmää, jotka tekevät esityksiä erilaisille näyttämöille, muun muassa teattereissa ja kulttuuritaloissa ja ulkoilmaesityksiä. Kaikki sirkusesitykset ei ole tarkoitettu koko perheen viihteeksi. Sirkustaidetta nähdään myös kokeellisissa ja estetiikaltaan hiotuissa teoksissa. Mitä sellaista sirkus pystyy tarjoamaan yleisölleen, mitä ihmiset eivät muualla pääse näkemään tai kokemaan? Sirkustaiteilijoiden taituruus ja fyysinen läsnäolo usein hätkähdyttää katsojaa. Ja sanattomana taiteena sirkus antaa usein tilaa katsojan omille oivalluksille. Täällä Sirkus Finlandiassa niin meillä on ainakin semmoisia huipputason sirkusartisteja ulkomailta. Esimerkiksi meillä on maailman ennätysjonglööri. Hän teki tuolla Tampereella maailman ennätyksen tuossa jonglöörauksessa, niin esimerkiksi justiinsa tämmöisiä huippualan ammattilaisia niin kuin ulkomailta. Et se on ehkä semmoinen, mitä mä sanoisin, ja tietenkin semmoisesta tasokasta perinteistä sirkusta. Oletko tykännyt showsta tähän asti? Kyllä, on ollut hieno. Oletko käynyt aikaisemmin sirkuksissa? Mä oon käynyt varmaan joskus 10-12-vuotiaana, tarkkaan muistan, mutta siitä on yli 10 vuotta. Toivon myös, että sitten valtion puolelta noi niin kuin kulttuuripuolen tuet ja tämmöiset pysyisi ja niin kuin kulttuuria tuettaisiin, että sirkus pysyisi tällä hyvällä tasolla, mitä se on nyt Suomessa.